feittaa ketä vaan. Ei pelätä ketään, ei ees prohakkerein. Meillä on paras tiimi kasas, hävimisestä ei pelko. Voit tietty tulla haastaa distrackil, tulla uhkaa, mut ei siitä mitään ees tuu. Jättäen avereni kalliin ja sekopäisiin, se saa jäppäämällä kaikki vihut jäihin. Se jäppää räppää käppää minkä kerkee. Koko battle pelkäks jäppäämiseks menee. Mun toppissa sanomia kaivata sinkoon, vasarassa vihupäin viskoon. Ipromanille ei kannata ryppyillä, mutta se saa tarata käsin nyrkeillä. Rullaat moppaa vihua lattiaa, turhaa uhmata hänen mahtiaan. Muuten meidän lattia taas kiiltää, ja lopuks edes seinä niittää. Tuume pojat assemble, nyt ja aina. Ei meitä voita kukaan ees maanantaina. Pojat rivissä valmiina taistoon, isketään yön valojen loistoon. Kaikki odottaa, et huuto kajataan. Tuume pojat assemble, tuume pojat assemble. Ahtori Ansku voi taikoa vaikka mitä, jos sä näet kauas pois kipi. Tai jos näkyy se portaalin kipinä, saattaa olla ettet nää kotia senä ikinä. Salkkusi vitosen kestävyys on ihan oma luokkaa. On siitä nähty kun sitä pakoo juostaan. Vaikka löysit sitä monta kertaa, ei sillä tullis edes verta. Mut menis lopulta